Vittu, mä rakastan sua. Oikeesti? Oikeesti. Pokelle länkytän, sisä ohitse änkyrän. Tiskille juoma, tiskillä huomaa, samalla nänkytän. Silti napataan kossunaukku, sama pakataan matkalaukku. Dokataan vodka, pokataan kotka, rokataan vodkapaukku. Lisää viina ja tättärää, ei kun naramaan säynävää. Etkö se ongelmana se, että sä oot joutunut semmoseen biokemialliseen häiriötilaan, jota kutsutaan rakastumiseksi? Pian hortolle käytävää, edes syväri äyräpää. Huikka vaan suoraan, tuikka maan luoraan hotellin. Jos kaikki on koko ajan huippuu, eihän mikään sit ole enää huippuu. Mitä paskaa? Oliko se toi liima vai noin? Tekikö se? Sä vittu mun kämpi! Oot sä oikeesti noin sokee? Sokee. Mä vittu auttaa sua, selittää sun sokkia. Oh my gosh! Oh my gosh! Tää on tuplaklikkaus. Mitä nyt vois tuplaklikata tolle? Jätkä tuplaklikkaus! Tuplaklikkaus! Tää vittu noin puuha. Hei, tytä! Meil on kimpla. Sä oot mennyt kyllä niin pilalle. No pitäis sanoa taas voi pidekkaassa. Tanna aivopessussa. Palomies. Chiikaa siinä mun edeställe. Oot sä kundi hengissä? Kumpi meistä on tässä sekas? Sinä. Katos, katos. Superlooserit taas valmis. Vittu, mikä tiskirätti susta on tullut. Lähet nyt messiin. No en lähe. Älä lähe. No en todellakaan lähe. Älä lähe. No en lähekään. No en lähe. Ei sillä ole mitään merkitystä. Oletteko mukana vai ette ole? Aina. Aina. Mites loppubileet meni? Ihan hyvin. Tuliks rastu?